yksi valikoimissa oleva miesten tuote on tämä solmioneula. Oikein varsinainen klassikko. Tässä mä käytän ruostumatonta terästä olevaa neulaa. Itse olen vähän kyllästynyt siihen, että se hopea tummuu, joten tämä on semmoinen, jota kärsii käyttää vuodesta toiseen ja tälle värille ei tapahdu yhtään mitään. 42 milliä on tämä pohjalla oleva neula. Ja sitten siihen toi laatan tai kuvion puusta voi sitten käytännössä tehdä ihan mistä tahansa puusta. Ihan minkälaisen kuvion tahansa, mitä nyt sitten ikinä haluat. Tässä neulassa on tehty visaa koivusta tuo laatta. Se on noin 45 milliä pitkä, semmoisen puolisen senttiä on leveä. Ja tässä solmioneulassa ei ole mekanismia. Se näyttää tältä taustapuolelta tältä. Johtuu siitä, että halusin solmioneula, jota voi käyttää sitten todella, todella hienoissakin materiaaleissa. Ja sen takia täällä ei ole sitä mekanismia. Miten tätä käytetään? Tämä on helppo. Solmioneula työntää sen vaan tuohon solmioon. Sitä ei tarvitse ruveta aukomaan, ei kiskomaan, ei vääntämään. Työntää sen vaan paikalleen ja se on siinä. Pitää napakasti sen solmion paikallaan ja ei tosiaan tarvitse pelätä silkkien tai muiden materiaalien puolesta. Se ei niitä revi eikä tunnele.